muuta teiltä. Oikeastaan yö tässä on kyseessä. Mutta eli tässä painellaan koivukuitu puuta tonne ylös Vuorimon nelostielle. Tuolta näkyy paremmin kun se kääntyy. Täällä on metrei sellaiset Hannu, paina kutonen läpi Kuorimolle. Kyydissä ollaan, että pätkähtää. Kuorimalla ollaan matkalla tässä näin. Olossa vaan takana. Painellaan tuolla painella. Pitäis nousta hyvin. Metriä. 50 metriä.